Huomenta! Tai no, huomenta kello on jo rutkasti yli aamun, mutta mä oon vähän aikaa tossa sit herännyt. Oon kyllä kerennyt käymään suihkussa ja meikata. As you can see, I didn't woke up like this. Tervetuloa ensimmäisen jakson pariin. Me lähdetään tänään Shanghaihin, eli Kiinaan. Mä oon käynyt kerran siellä aikaisemmin. Se oli aikalainen kauhean pikakäynti, että kaikki oli uutta, pitää käydä nopeasti, ravata läpi kaikki, mutta ei kerennyt keskittyä sit mitenkään semmoiseen niinku yhteen asiaan siellä oikeastaan. Shanghaihan on Kiinan ja samalla myös maailman suurin kaupunki asukasluvultaan. Siis siellä pelkästään yhdessä kaupungissa asuu 24 miljoonaa ihmistä. Jos miettii, että koko Suomessa asuu 5 miljoonaa, nykyään varmaan vähän enemmän, siellä asuu 20 miljoonaa ihmistä enemmän yhdessä kaupungissa. Ja siis se, mitä mä viimeksi siellä kävin, niin se kyllä niinku, siis se on sitä ihmismassaa, sitä on niin paljon. Ja kun siellä kävelee, niin se ihmismassa se ei vaan lopu. Se on semmonen loputon vana, mitä siellä tulee. Mutta tällä kertaa mä oon ajatellut, että mä pysyisin sillä kaupunkialueella siellä, että kävisin vähän shoppailemassa ja kattelemassa pundia uudestaan, mitä mä kävin katsomassa viimeksi. Elikkä se näkymä, missä on ne kaikki pilvenpiirteet ja semmonen. Katsotaan, mä otan teidät mukaan ja käydään kattoo vähän millainen on Shanghai. Tässä on nyt siis ihan pelkkää karmalavalkuaista. Sitten tässä on paprikaa, sipulia ja babypinaattia. Sitten mulla on tämmönen oma lompakko. Ihan vaan noille kaikille ulkomaan rahoille. Ja pitää muistaa, että joo, nyt mä lähden Kiinaan. Että mä otan täältä sit Kiinan rahat, mitkä mulla on jäänyt viime reissusta. Täällä on löytyy vielä Thaimaata ja Japania. Mutta setelit vielä tunnistaa tälleen, mutta mulla on nyt pieni tämmönen ongelma, koska nämä kolikot, mitkä täällä on. Vaikea yhdellä kerralla. Nämä kolikot. Niin nää näyttää Kiinan rahoilta. Joo. Tässä on varmaan oikeasti joku 5 euroa rahaa, jos sitäkään. Mutta näillä mun pitäisi keksiä joku semmonen oma, että mihin mä laitan minkäkin rahan, koska tai minkäkin maan rahat, koska joo. Ehkä meidän tutkailee näitä vielä vähän tässä näin, mutta tässä nyt tuli vähän kiire ton pakkaamisen kanssa, kun mä en ikinä opi, että edellisenä iltana olisi sitten ehkä vähän viisaampaa pakata. Niin nämä hiukset mä teen nyt tälleen pika nopeasti. Yleensä mä teen tämmöisellä hiusdonitsilla nää tänne ylös, niin ne on sitten kätevästi siinä pois tieltä, mutta nyt tosiaan tässä ajan puitteissa sitten niin ajattelin, että tehdään tänne ihan perusletti tänne vaan, niin sekin sit hyvin pysyy tossa pois tieltä. Ja sitten tosiaan ton pitkän lennon jälkeen lento kestää sen about 9 tuntia plus sitten siihen tietty kun menee tonne töihin kentälle ja sitten sieltä kentältä sitten taas, tai sieltä Shanghain kentältä sitten taas hotellille, niin siinä menee sitten taas oma aika. Niin kyllä tästä tulee semmonen niinku ehkä 12 tunnin päivä, niinku työpäivä. Sitten tietty nämä omat jutut tähän vielä päälle, niin pitkä päivä tulee kyllä. Ajattelin, että ehkä ihan tämmönen perusponnari saa nyt kilvata. Ja sitten vähän kiusluokkaa, niin ei tuu noita. Nyt mulla on peiliä tässä näin. Mut eiköhän Noin. Ja sitten mä välillä laitan tämmöstä
Nuksen öljyä. Niin tänne latvoihin, mitkä sitten välillä kuivuu tosi pahasti. Noin. Tässä on nyt tämmönen aika basic kampaus. Mä otan tän hei mukaan tonne noin, niin ehkä me saadaan sitten takaisin tulo kampaukseksi joku tällä näin, niin näette sitten vähän semmoistakin. Sitten tää on kyllä aina tää sama homma, että kun on, mitäs tossa on, 20 minuuttia, et pitäisi alkaa pikkuhiljaa lähteä ja mun tavarat on tässä. Onneksi mä oon tän viisaana pakannut. Täällä on siis kaikki tämmöset, mitä Lennalla tarvii. Voisin joskus esitellä teille, että mitä kaikkea tämmöstä on, niin kuin mitä sitten siellä tarvii jatkuvasti. No tietenkin passia, kyniä ja tämmöstä. Mut sitten taas tää, mitä mä käytän siellä kohteessa, niin tää on aina viimeiseen hetkeen saakka ihan tyhjä. Ja sit nämä kaikki mun kamat on vaan tässä lattialla. Onneksi ne edes on tässä niin kuin jossain kasassa, että mun ei tarvii alkaa silleen tuolta vaatekaapeista. Mut kyllä tää on aina silleen yhtä, että miettii aina, että kyllä mulla on aikaa. Mutta ei mulla sit kyllä oikeastaan ikinä koskaan oo hirveästi sitä ylimääräistä. Mutta jos nyt saatais nää kamat tänne, about näin, niin sit pääsis lähtee. Eihän tässä kyllä oikeastaan mennyt kuin ehkä 3 minuuttia, että mä sain nää kaikki tänne näin. Mulla on onneksi tää tämmönen, ei tää on meikkipäki, mutta tämmönen niinku hygienia ja tämmöset jutut. Ne on aina täällä valmiina. Ja sitten toi suoristin tuolla. Ajattelen nämä mun airmakset nyt messiin, koska niillä on hyvä kävellä pitkiä matkoja, koska ajattelin lähteä shoppailemaan, mutta tässä on vaan tää, että mulla on oikeasti tällainen kolo täällä näin tilaa mun shoppailuille. Eli katsotaan tosiaan miten mä saan mun kassin sitten kiinni, tai ton laukun kiinni sitten taas siellä kohteessa. Jos on pieni meikinpesu panta vai mikä tää nyt onkaan. Sekin on itse asiassa ostettu Shanghaista. Saamme ruuan tehtyä, mulla on 10 minuuttia aikaa syödä tää, vetää uniformu päälle ja lähtee kentälle päin. Näinkin ravitseva ruuan sain kuule aikaiseksi. Joo, aina ei vaan oo aikaa. Mulla ei koskaan. Täältä on kyllä tosi paha matkustaa näin julkisilla tällä kentällä. Valitsin tällä kertaa tämmöset vähän matalammankorkuisemmat kengät, koska vedin tuossa pari päivää sitten tuolla Amsterdamissa semmosen maratonin noilla korkeimmilla kengillä, että eipä siitä sit oikein tullut mitään, niin ehkä nyt jalkojen puolesta paremmin sitten nämä vähän matalammat, kun on kuitenkin tosi pitkä lento ja kävelymatkoja edessä, niin yes. Tätä hetkeä mä oon odottanut. Niin kun... Jei! Ja siis on täältä niin kun nyt siis silleen ihan kivat näkyvät täältä ikkunasta. Ollaan vielä ihan sikakorkealla. Olisikohan tää ollut joku 14 kerros tai jotain. Mut joo, nyt mä oikeasti menen tonne sänkyyn ja herään ehkä joskus 5 tunnin päästä. Lento meni hyvin. Kesti semmonen 8,5 tuntia. Se on itse asiassa aika lyhyt lento verrattuna siihen, mitä mä oon joskus lentänyt aikaisemmin, jotain 12 tunnin lentoja. Mutta kaikki asiakkaat oli kivoi, niin kuin ne yleensä aina on. Ja kello on täällä nyt 9, eli se on me ollaan Suomeen edellä nyt niin 5 tuntia, et Suomessa kello on 4 aamuyöllä. Mutta täällä 9 aamulla kelattiin tässä muutaman muun kanssa, että nukutaan tossa nyt hetkinen ja sitten lähettäis shoppailemaan tonne jonnekin. Ja mä otan tän kameran sitten mukaan sinne. Niin sitten saadaan tuolta Shanghaistakin sitten vähän niinku nähtävyyksiä ja kaikkea. Mut joo, nyt mä ajattelin tosiaan nukkuu hetken. Pääsee peseen nää meikit pois ja
Käpertyy vaan mennä hotellin pehmeeseen sänkyyn. Parasta. Mut joo, palaillaan kohta. Mitä se on? Crispy fried duck. Pivat rahaa. Nyt jokissa oli 3. Viimeksi kun mä olin täällä, niin täällä oli oikeasti ehkä 1/100 näitä ihmisiä. Bye. Mulla on ollut ihan sikapitkä päivä tänään. Ja nyt kello on täällä, taitaa olla jotain 10 jo. Pitäis alkaa nukkumaan. Meillä on huomenna 7 aamulla pikappi. Pitäis syödä ennen sitä, tai siis aamupalalla käydä. Eli herätys on joskus 5. Mutta tosiaan kanaamokin näyttää vähän siltä, että on ollut meikit päällä ehkä vähän liian kauan. Mutta tosiaan mä ostin täältä tämmösen Sparkling Bubble Maskin. Mä menisin kokeilla tätä nyt tällä kertaa.
Tulee aina noista eri kohteista ostettua näitä maskeja, varsinkin siis niinku Kiinasta, Japanista ja sitten Koreasta. Niin mä ajattelin kokeilla nyt tätä, jos tää tekisi jotain ihmeitä vaikka huomista varten sitten, niinku lentoa varten. Joo. Apua, tää Bubble Mask tosiaan on joku kunnon Bubble Mask, siis tähän kuplii ihan hulluna. Siis niinku... näytää ihan siltä Halloween murhaajalta, mikä on se joku vanha leffa silloin. Oi vitsi, tänään on ollut kyllä ihan sikapitkä päivä. On tullut käveltyä paljon ja käyty eri paikoissa ja sitten oli toi lentokin totta kai siinä alla. Mut sai sit onneksi siinä päivällä nukuttua ihan hyvin. Nyt kello on jotain 11. 15 herätys, eli tässä on vähän yli 6 tuntia aikaa nukkuu onneksi. Se riittää hyvin, koska on kuitenkin pakannut kaikki kamat, niin sitten ei tarvi aamulla kun vaan meikata ja laittaa hiukset ja lähtee aamupalalle ja sieltä sitten kotia kohtiin, jei! Kello on 4. Mä heräsin tosta tunti sitten joskus 3 ihan ite ja nää on näitä niinku ehdottomasti huonoja puolia, kun pitäisi nukkua, mut kun sä et nuku, kun aikaero sekoittaa pään ja eihän tässä mitään sit, jos olisi vaikka lomalla, mutta kun sun pitäisi mennä töihin, niin sitten vähän ärsyttää tää, ettei tuu nukuttuu, mut ehkä mä yritän vielä laittaa tunniksi tässä silmät kiinni ja pakottaa itteni nukkumaan. Hello ja hyvää tämmöstä lennon jälkeistä päivää. Mulla kävi eilen silleen, että kun mä tulin tuolta lennolta, mä olin kotona joskus 4 aikaa ja mua ei edes väsyttänyt, mikä oli tosi outoa, koska yleensä noitten pitkien lentojen jälkeen väsyttää. Ja mua ei edes väsyttänyt, mutta tein sen virheen, että mä ajattelin, että no niin, että mä selaan nyt puhelinta ja menen tuohon sängyllä makaamaan, että hetken oon vaan, leputan jalkoja ja semmoista. Kunnes sitten seuraavalla hetkellä mä herään kello 12 yöllä ja mietin, että mitäkään hittoa. Eli ilmeisesti sitten kuitenkin väsytti tai ainakin nukahdin moneksi tunniksi. Ja kyllä se tässä työssä kaikesta tärkeintä on vaan, että silloin nukkuu kun väsyttää. Tai nukkuu kun ei edes väsytä. Ilmeisesti. Niin, mä olin laittanut herätyksen, mut mä en sit kuitenkaan siihen edes herännyt. Mut heräsin sitten ainakin tänään pirteenä ja uuteen päivään. Yes, yeah. Mut joo, tosiaan me siellä Shanghaissa käytiin ihan ensiksi Metromarketista. Se on vähän semmonen paikka, missä myydään hirveästi kaikkea feikkikamaa ja se on semmonen nimensä mukaan market. Et siellä oli sit semmosia pikkukojuja ja sitten on semmosia salakauppoja, josta ne myyjät tulee semmosen pienen paperilapun kanssa ja on silleen, että hei, että haluatko laukkua, kelloa sun muuta. Ja sen jälkeen ne vie sut semmosen johonkin salakauppaan. Ja siellä tosiaan myydään sit kaikennäköistä krääsää ja saa kaikkia kamerajalustoja. Munkin tää kamerajalusto, millä tää kamera tällä hetkellä on ostettu sieltä, maksaa jopa 3 €. Yes. Mut anyway, sen jälkeen me otettiin sieltä metro, ostettiin ihan liput sieltä. Tuotti vähän hankaluuksia, ei edes hirveästi, mutta ostettiin liput sieltä ja mentiin niillä sitten tonne East Nanjing Roadille, joka on sitten semmonen enemmän semmonen shoppailukotu, missä on sitten isoita liikkeitä, on Perskaa ja Forever 21 ja kaikki tämmösiä isompia liikkeitä sitten, missä on mitäs sanoa, oikeita kauppoja, ettei ole tämmönen markettialue. Ja siellä sitten käveltiin kadun päähän, missä on sitten se Shanghain semmonen nähtävyys, se pundi. Mutta siellä oli aivan törkeästi ihmisiä verrattuna siihen, mitä silloin kun mä kävin ekan kerran siellä. Tietenkin voi johtua siitä, että oli lauantai, että on vapaapäivä tai on viikonloppu. Siellä oli niin paljon ihmisiä, että ei siellä oikeasti edes mahtunut hirveästi kulkemaan. Se oli just semmonen, että käyn nopeasti katsomassa pari kuvaa ja lähden nopeasti pois, ei takaisin enää.
Sen jälkeen me otettiin sieltä takas metrohotellille ja siinä se koko päivä sitten vierähtikin. Mä oon käynyt siis yhden kerran ennen tätä Shanghaissa ja mä kuulin, että siellä on semmonen Innisfree-kauppa, kollega kertoi, joka missä on semmoista niinku luonnon kosmetiikkaa ja semmoista. Niin ajattelin, että tällä kertaa sitten tän näköinen. Että käyn sieltä ostamassa tai jos löydän niin jotain. Ja löysin sieltä tämmöstä niinku vihreä tee-sarjaa, josta voi sanoa tuoteperhettä, mihin mä ajattelin sitten, että mä ostan nyt näitä. Että kokeilen, mitäköhän tää tekee kasvoille. Mä ostin tämmösen niinku, kasvoveden. Sitten mä ostin tämmösen maskin. Sitten ostin myös, on tää pakkauksessa vielä, tämmösen vihreä tee niinku silmän ympärysvoiteen. Ja siinä on tämmönen kuula. Ja sitten pyöritellään tuossa silmien alla. Mut joo, anyway, niin ajattelin tutustua tällä kertaa tähän vihreäteen. Mulla jäi vähän häiritsemään. Siellä oli myös semmoista niinku granaattiomena, niinku vähän näitä samoja juttuja, mutta granaattiomenosta. Ja mietin, että ensi kerralla kun mä menen sinne, niin ehkä mä ostan sitten niitä. Ja sitten vielä on sain tämmösen kaupan päällisen, jossa on sitten seerumia ja muutama voide tästä näin. Samaa vihreätä, mutta saa nähdä miten toi ostosta mitään hyötyy vai. Ja sitten lentoimenotien ehdoton ykkönen, koska tuolla lentokoneessa on oikeasti siis superkuiva ilma. Ja vaikka sä matkustaisit ihan vaan silleen reittimatkalla, bla bla bla, niin sä huomaat, että siinä lentokoneessa takaisintulomatkalla tai menomatkalla, niin iho on hirveän kuiva ja semmonen niinku haluais vaan niinku upottaa sen johonkin maskeihin ja rasvoihin ja joka puolelle. Niin sitten se, kun sä oot siellä töissä, niin sä altistut sille huonolle ilmalle jatkuvasti koko ajan. Niin ehdoton suosikki on kaiken maailman tämmöiset kasvonaamiot. Ja näitä on sit varsinkin tuolla Kiinassa ja Japanissa ja varsinkin Koreassa. Mä en oo ite käynyt vielä Koreassa. Niin kaikenlaisia. Ja sit mä ostin vielä tämmösen käsille tarkoitetun samanlaisen maskin. Jos kädetkin sais pehmeämmäksi, koska nekin tosiaan kuivuu siellä ihan älyttömästi. Sen jälkeen me mentiin semmoiseen kauppaan kuin Miniso. Ja sieltä mä ostin, näitä siis myydään niinku Suomessa. Ei nyt välttämättä just tätä merkkiä, mutta siis tällaisia, tiedättehän näitä ilman raikasta tämmöisiä niinku parfyymi-nesteessä. Ja laitat noi tikut siihen pystyyn. Niin näitä myytiin siellä ja vaikka näitä saa Suomesta, niin miksipä ei raahata sitten vaikka Kiinasta saakka näitä Suomeen. Mutta tällaiset. Ja sitten nämä on tämmöiset, tätä mä en ole itse asiassa koskaan Suomessa nähnyt. On tämmönen niinku paketti, jonka sisällä on sit ilmeisesti tommosia pienempiä paketteja, joita voisit laittaa vessaan. Tai tässä on niinku laitettu vaatekaappi. Mä en tiedä, haluaisinko mä laittaa tätä välttämättä vaatekaappiin, mutta tässä on pieni nipsu, tästä pystyy haistelemaan minkä tuoksunen tää on, mutta varmaan aika basically sama juttu kuin tämä, mutta vähän eri näköisessä paketissa, mutta saa nyt nähdä miten tää toimii ja mikä tää on ja semmoista. Mutta ensi kerralla, jos mä menen vielä Shanghaihin tai kun menen vielä Shanghaihin, niin mä aion käydä siellä vielä vanhassa kaupungissa varmasti ja mä otan teidät siinä ainakin mukaan. Katsotaan mihin päin maailmaa ensi kerralla lähdetään. Pysykää mukana. Ciao!